Joo, tässä nyt sitten kierrän tätä työmaata, risteystyömaata tässä ympäri ja on ollut kyllä todella vaikeaa tässä tammikuussa kuvailla. Kerran kuussa mä kuvaankin, mutta nyt on aika lailla tammikuun puoliväli ja ilmat ovat olleet kyllä todella surkeita, että on ollut tosi kovia pakkasia. No, se nyt ei estä välttämättä lentämistä, mutta kuitenkin niin ollut reissussakin, niin tässä on nyt sitten ollut todella kosteita, sumuisia ilmoja tässä pari päivää ja kun näitä viikonloppuna vaan tässä kuvailen, kun silloin jo työmaa juurikaan käynnissä, niin aika vaikeeta. Tuossa oli eilen tommonen -3 astetta lauantaina pakkasta ja tosi kosteita tuolla yläilmoissa, niin toi minidrone sitten sai tarpeeksi ja tuli ilmoitus, että moottorin vika häiriötä ja yritin sitä sitten saada sitä takaisin kotiin päin, mutta eipä se sitten onnistunut, että hajosi sitten varmasti yksi moottori kokonaan ja yritin kaikki ne, että sain sen sieltä hallitusti jollakin lailla alas, ettei se tule tänne työmaalle tai sitten ihmisten päälle. Mutta valitettavasti se sitten tuli tonne puun kautta tonne metsään ja kimpaili hajosi ja se moottorikiikka on jo rikki. Pitää nyt yrittää korjailla sitä tässä. Todennäköisesti kimpaili on aika helppo korjata, mutta sitä moottoria sit pitää jostain hommata, jos ei sitä sitten löydy nyt. Mutta tämmöistä tää kuvaileminen täällä talvella on, että monenlaista tilannetta on ja asioita tapahtuu ja pitää vaan kestää ja yrittää löytää sopiva rako. Työmaahan on varmaan edennyt tosi hyvin ja toivottavasti sitten valmistuu ajoissa. Vaati ensimmäisen uhrinsa tää risteystyömaa, että droonista
tuli ilmoitus, että moottori vika ja ongelmia moottorin kanssa. Ja sitten pian lähti sekoilee. Navigaattori ei toiminut tai toi ohjaustoiminnot ja yritin kaikkeni, että saisin tänne jonnekin tiputettua sen, mutta se koko ajan vaan heilu ja moottori leikkasi varmaan kiinni, niin se tuli aika holtittomasti, vaikka miten yritti sitä kevyesti tulla alas, niin kimpaili ainakin hajosi ja mä luulen, että joku moottorikin on nyt rikki noista. Mutta ei ole kyllä kallis droonikin, että tämmöstä tää on välillä.